että meillä on odottava mieli hänen suhteen. Ja häntä ei oikeasti hirveästi kiinnosta se, että kuinka paljon me ollaan nyt tässä saatu aikaan. Paljon me saatiin eilen aikaa tai tänä aamuna tai milloin nyt ylipäätänsä, että kuinka paljon tässä on sillä tavalla niin kuin ihmisenä itsessään aikaan saanut sitten tuossa lihanelämässä tai sitten hengenelämässä. Jumalaa kiinnostaa se, kuka häntä tarvitsee. Se on hänen, että siellä hän on heti saman tien, kun hän kokee, että jossain on sydän, joka häntä tarvitsee. Jossain on sydän, joka häntä janoaa. Ja jossain on sydän, vaikka sillä on kaikki asiat hyvin, niin hän silti tarvitsee Jumalaa. Ja sellaista sydäntä Jumala etsii. Että hän ei etsi sellaista sydäntä tai sellaista ihmistä, joka hirveänä täällä nyt on pätemässä oman itsensä kanssa. Tai vaikka henkensä kanssa. Tai minkään kanssa. Ja sellainen, joka on niin kuin valmis nöyrtymään, kun häntä Jumala haluaa ojentaa. Tai valmis ojentautumaan, kun Jumala haluaa, että nyt tämä ihminen täytyy ojentaa oikeaan suuntaan. Ja valmis siihen sellaiseen, että jos vaikka jostakin taholta sanotaankin, niin ei heti loukkaannuta. Koska meidän lihalla on taipumus heti loukkaantua. Kun sille sanotaan, että soo, niin hii! Ja ajatelkaa, että siellä on tarina Raamatussa, siellä on semmoinen kuin Noita Simoni. Simoni Noita. Ja Simoni Noita on siellä muiden mukana kuuntelemassa Filippusta ja uskoo evankeliumin, kun Filippus evankelioi. Ja tämä Noita Simoni, joka siellä on itsekin kaikenlaisia taikatemppuja, temppuiluja tehnyt ja häntä pidettiin jonakin suurena, niin hän katsoo silmät pyöränä siellä, kun Filippus toimii Jumalan voimassa. Ja hän vaikuttuu siitä niin paljon, että hän uskoo sen evankeliumin, ottaa vastaan. Ja sen lisäksi hänet kastetaan. Tämä Simoni setä siellä sitten kaikkien muiden joukossa ja kävelee ja on siellä sitten olevina, että uskovainen ihminen. Niinhän mekin ajatellaan. Kun on otettu vastaan evankeliumia ja on kastettu, niin sehän on uskossa se ihminen. Kaikki synnit on annettu anteeksi. Mutta sitten sieltä tulee Pietari vastaan ja sanoo, että kuulepa, sä oot menossa helvettiin ton sun väärän sydämen asenteen kanssa. Tee parannus. Ja nyt tämä sama ongelma on meillä monilla uskovilla on se, että me ajatellaan, että kun me ollaan uskottu se evankeliumi ja me ollaan käyty kasteella ja se on sitten siinä. Me ollaan taivaskelpoisia silloin. Tällaisessa harhassa me eletään. Vaikka siellä ne huusi päät punaisina Johanneksesta Jeesuksesta lähtien, tehkää parannus! Tehkää parannus! Edes se, että susta ajetaan demonit ulos, ei vapauta sua. Meillä on seurakuntia koko maa pullollansa ja ne vapauttaa demoneista ja ne on olevina niin sitä ja ne on niin tätä, että nyt kyllä tehty, nyt oli valtava Jumalan voima ja ihmiset vapautuivat. Seuraava aamu, kun tulee, ne on ne samat törkit niissä ihmisissä. Ja ne on seuraavalle viikolla siellä samassa rukousjonossa taas vapautumassa. Nämä ihmiset. Niin tämä on niin kuin tämmöistä turhaa oravan pyörä juoksua monen hengellisen elämän osalta. Vaan sen takia, että jää tekemättä parannus. Meistä voidaan ajaa ulos demoneja ihan kuinka paljon tahansa, mutta se ei tee ihmisestä vielä vapaata. Koska todellinen vapaus meillä koittaa sitten, kun meillä mielen alueella aletaan tekemään muutosta. Eli siellä on mielen alueella niitä linnakkeita, mitkä on vuosien saatossa. Ja näiden demonista, jos sulla on demoneja ollut tai kenellä niitä on ollut, ne on pystynyt muokkaamaan sitä sun ajatusmaailmaa tietynlaiseksi, ajattelemaan ja toimimaan tietyllä tavalla. Ja kun nämä örkit lähtee pois, se on helppo ne ajaa. Vaikein vaihe on se, kun ihminen alkaa tekemään parannusta. Hän alkaa repimään juurineen niitä vääriä istutuksia, mitä hänellä on ehkä lapsuudesta asti istutettu sinne mielen alueelle. Ja alkaa lukemaan, tutkimaan sanaa, ottamaan vastaan siellä sitä ojentautumista siihen suoraan sanaan, siihen tervehdyttävään sanaan, siihen sanaan, joka vetää ja oikaisee sinut ja sun ajatusmaailman ja mielen alueen oikeaksi, terveeksi,
semmoiseksi, miksikä Jumala sen alun perin loi. Koska ihminen, vaikka siitä ajetaan ulos demonit, ihminen, vaikka hän ottaa vastaan evankeliumin ja vaikka hänet kastetaan, hän voi olla täysin sidottu. Ja hänen elämänsä voi olla täysin sitä samaa, mitä se oli silloin, ennen uskoon tuloa. Siinä ei ole tapahtunut mitään muutosta. Ja pilvin pimein on näitä uskovia. Tyvärr. Valitettavasti. Ja jotta tähän saadaan muutos, on se, että me uskalletaan julistaa niin kuin asia on, että älkää hyvät ihmiset tuudittautuko sellaiseen harhaan, mihin ihmiset on tällä hetkellä tuudittautuneet. Meidän täytyy ottaa se kutsu astua siihen parannuksen tekoon, mikä on se oman mielen muuttuminen Jumalan mielen mukaiseksi, uppoutumalla siihen, mitä Jumala sanassaan ilmoittaa, ja omaksumalla se sinne tilalle. Niin kuin sana sanoo, että opetelkaa tekemään hyvää. Eli sekin pitää opetella. Meidän pitää opetella uudet tavat, uudet maneerit, uusi tapa. Heti aamusta, kun sä avaat silmät ja ensimmäinen ajatus, vangitse se Kristukselle kuuliaiseksi. Halleluja! Et ajattele sitä, että voi että sentään, taas uusi aamu. Miten mä selviän tästä hengissä? Vaan sanot, että kiitos Herralle, että joka aamu on mulle annettu armo uusi. Halleluja! Ja tämä on sellainen, mikä muuttaa meidän ajatusmaailman jo heti sieltä aamusta vastaan ottamaan sitä Jumalan antamaa iloa, sitä Jumalan antamaa rauhaa, sitä Jumalan antamaa voimaa, niin että sä oot siinä Pyhän Hengen tulessa jo heti sillä ensimmäisellä ajatuksella. Ja se vie sut läpi sen koko päivän. Muistan silloin, kun mun lapset oli pieniä ja toivotin aina, kun ne lähtis kouluun, niin mä tein aina siitä aamusta hirveän iloisen niille. Niillä oli iloinen mieli, kun ne lähti kouluun. Ja vaikka siellä koulussa olisi ollut mitä sontaa, niin ne sanoi myöhemmin, että se iloinen mieli kantoi aina. Vaikka kuinka pitkälle. Että se koulun ilmapiirin, se masentavat koulukaverit tai opettajat, jotka yritti lannistata, niin se ei päässyt niihin kiinni, kun kotona oli annettu pohja. Että on jotain muutakin olemassa kuin mitä maailma tarjoaa. Se, mitä maailma on opettanut sua, että ajattele, niin revi se istutus irti, heitä se pois ja ota uutta tilalle, mitä Jumala haluaa sulle antaa. Se on ihan yhtä tyhjän kanssa juosta vapautusjonosta toiseen. Tai ajatella, että nyt kun ne örkit on ajattu, niin nyt mun elämä on tästä auvoista. Ihminen voi itse muuttua pahaksi hengeksi, jos ei se halua tehdä parannusta. Vaikka siitä on ajattu ne demonit pois, mutta jos sieltä ei tehdä parannusta, ei korjata niitä mielen linnakkeita, ei oteta niitä vääriä systeemejä sieltä pois, niin se ihminen toimii yksinään ilman niitä demonisia valtoja, demonisia örkkejä itsessänsä. Hän toimii aivan samalla tavalla, oli ne örkit hänessä tai ei. Ja koska hän heti seuraavan päivänä toimii ilman parannuksen tekoa, niin sieltä tulee 7 pahempaa tilalle. Sen takia meidän pitää tietää hengessä, kuinka me soditaan. Ja mitä on olla hengellinen ihminen? Ja mitä on elää sitä hengellistä elämää? Ja Jumala puhuu, niin mä oon silloin ihan nuorena tehnyt päätöksen, silloin joskus, kun mä aloitin tätä julistamista tai opetustyötä, tai miksikä tätä nyt voi sitten sanoa, päätelkää itse. niin mä oon ajatellut sen niin, että mä en halua olla siellä ketään sielun alueella motivoimassa. En. Se ei ole mun tehtävä. Mä en halua sitä. Se, mitä mä haluan, on se, että minkä mä oon Jumalan hengeltä saanut tänne mun omaa henkeeni. Että mä pystyn sen välittämään kuulijan henkeen. Koska se on se, mikä saa aikaa muutosta sun elämässä. Mä voin antaa sulle iloisen mielen. Me voidaan täällä soukata. Me voidaan kuunnella musiikkia, lillua vaikka maassa tuolla monta tuntia. Ja kokea sitä Jumalan ihanaa läsnäoloa ja rauhaa. Ja mä puhun sulle muutaman kauniin sanan, mikä hellii sitä sun sielua. Ja sä voit olettaa, että se on hengellistä, mutta se ei ole välttämättä. Koska aina se hengellinen, kun tulee, niin se repii sun lihan alas. Kun hengellistä sanaa puhutaan, sielun hoito on erikseen. Mutta kun henkeä aletaan ympäämään sinun, sun henkeen, Jumalan hengestä,
niin se on aina riisuutumista. Sä aina paljastut. Jumala aina paljastaa sinussa sellaista, että lihan kohtaa, että toi täytyy nyt riisua. Toi täytyy riisua. Toi täytyy riisua. Se on aina sitä. Ja me koetaan se hirveän epämukavana. En mä jaksa tuommoista kuunnella. Kyllä mä nyt tiedän, että se on sellaista. Mutta kun Jumala puhuu sun sydämelle jostakin asiasta, niin tiedätkö, mistä tiedät, että se on Jumalan ääni? Että Jumala puhuu sulle. Se on sun intuitiossa. Se on sun intuitio. Se on se pieni hiljainen ääni, intuitio. Intuitio on sellainen, joka kykenee vastaanottamaan tietoa Jumalalta. Intuitio on sun hengessä. Pyhä henki tuo sun henkeen Jumalalta tietoa. Ja nyt kun se tieto on siellä sun hengessä, niin se sun henkikään ei välttämättä suoraan. Sä voit joskus ajatella, mä vaan tiedän jonkun asian, eikö niin? Sä vaan tiedät jostain jonkun asian. Sä et tiedä, miten sä sen tiedät, sä et tiedä, mistä sä sen tiedät, mutta sä tietämällä tiedät, että sä tiedät. Sä vaan tiedät. Ja sä itsekin ihmettelet, miten se on mahdollista. Intuitio. Jumala on puhunut. Sulla ei ole ehkä sanoja puhua sitä niin, että sä voit välittää sen toiselle ihmiselle niin, että hän järkensä kautta ymmärtäisi sen. Koska sun henki ei ole vielä selittänyt sanoja sun järjelle, sun mielelle. Eli sun henki joutuu myöskin kääntämään Jumalan kielen niin, että sen voi lihallinen ihminen ymmärtää. Sen takia Jeesus sanoi, että nämä sanat, jotka minä puhun teille, ne ovat teille henki ja ne ovat teille elämä. Sen takia voidaan puhua kaksi ihan samaa saarnaa, sanasta sanaan. Kaksi aivan samanlaista. Toinen uppoaa kuin häkä ihmisten henkeen. Ihmiset tekee parannusta. Ja toinen on vaan semmoinen, ollaan samaa mieltä, tuohon sieluun se nyt vaan tyssäs. Kyse on siitä, että kun se, joka sulle välittää Jumalan sanaa, onko hän itse saanut sen henkeen? Jos hän on saanut ilmestystä henkeensä Jumalalta, hän pystyy oman henkensä kautta sen välittämään sinne sun henkeen. Mutta sellainen, joka on vaan kopioinut jonkun toisen opetuksen, eikä saanut siitä ilmestystä, hän ei pysty sitä välittämään sinne sun henkeen. Koska aina on kyse siitä, että sä saat itse ensin ilmestyksen Jumalan hengeltä, Jumalan hengestä. Sitä kautta Jumala puhuu omalleensa. Ja sen takia on hirveän tärkeää se, että meillä on se intuitiivinen, intiimi suhde Jumalan kanssa. Kun ihmiset haahuilee ja ne ihmettelee, että mä oon 50 vuotta ollut uskossa eikä vieläkään tiedä kuinka kuulla Jumalan ääntä. Ja tämä on ihan todellisuutta ihmisillä täällä Suomessa. Ei ne tiedä miten kuulla Jumalan ääni. Sitten näette, että oliko tämä Herrasta, eikö tämä ollut Herrasta, oliko oma ääni, oliko perkeleen ääni, oliko Jeesus vai enkeli äänessä. Ei niin kuin ymmärretä eikä tiedetä semmoisia asioita, mitkä pitäisi olla siellä jo ihan niin kuin perusasioina opetettuna meille. Niin, että meidän hengelliset aistit harjaantuu pikkuhiljaa kuulemaan ja tunnistamaan. Sen takia joskus voi olla, että joku opettaa sua niin sieltä ylemmältä tasolta, tavallaan niin sellaista syvällistä, hengellistä totuutta, mutta sä et ymmärrä sitä. Sä et ole vielä niin kasvanut hengessä. Mutta silti se sisäinen ääni siellä, se intuitiivinen ääni sanoo sulle, tää on Herrasta. Sä et käy tuomitsemaan sitä sen takia vaan, että sä et itse sitä ymmärrä, koska sun henki tiedostaa, tää on Herrasta. Sen takia Jeesus sanoi, minun lampaani kuulevat minun ääneni. Vaikka ne ymmärrä sanakaan, mitä Jeesus puhuu, mutta ne tunnistaa sen äänen. Amen! Jeesuksen äänen tunnistaa se, joka on hengessä intuitiivinen. Hän pystyy ottamaan vastaan sieltä, että toi on Jumalan sana. Mä otan ton vastaan nyt tänne mun henkeeni. Ehkä mä ymmärrän tämän viikon päästä, puolen vuoden päästä, 10 vuoden päästä. Koska se sun henki on niin kuin pankki. Sä sinne talletat asioita ja pyhä henki sieltä muistuttaa sinua sitten niistä asioista, mitkä hän on sinne joskus ympännyt ja mitä sä oot ottanut vastaan. Amen.
Sen takia siellä sanoo sanakin, että otetaan toi Efesolaiskirje. Otetaan ensin toi, mä haluan ensin lukea tästä tämän. Ensimmäinen Johannes ja 2. Niin Johannes sanoi näin, että teillä on voitelu pyhältä ja kaikilla teillä on tieto. Teillä on voitelu pyhältä ja kaikilla teillä on tieto. Mikä tämä tieto on, mikä kaikilla on? Se on tieto hengessä. Sulla on kaikki tieto hengessä. Ihan kaikki tieto hengessä. Sano sanoo, että jos minulla ei rakkautta olisi, mutta minulla olisi kaikki tieto. Hengessä ihmisellä voi olla kaikki tieto. Sen takia profetaalinen ihminen pystyy katsoa suoraan sun ja näkee suoraan läpi sun sydämen, mitä siellä on. Sä et pysty peittämään yhtään mitään. Sen takia profetaalinen ihminen, joka on Jumalan hengessä, niin hänellä on pääsy kaikkeen tietoon. Ihan kaikkeen tietoon. Sellaisenkin, mihin sä et kuvitteliskaan, niin hänellä on pääsy sinne. Mutta se on eri asia, mitä Jumala hänelle näyttää. Ja niin kuin oli Danielin kohdalla. Hän kiitti Jumalaa siitä, että hän sai tiedon, mitä Nebukadnessar näki unessa. Ajatelkaa, siinä on profeetta, joka näkee, mitä kuningas on nähnyt unta. Hän pystyy välittämään Nebukadnessarille, sä näit tällaista ja tällaista unta. Ja tämä on sen selitys. Siinä on vähän käsitystä profetaalisuudesta. Profetaalisuus ei ole sitä, että musta tuntuu, että näin on ja näin, mutta jos ei ole Herrasta, niin anna olla. Se on ihan höpö. Se on ihan hölynpöly. Jos jollain profetaalinen lahja toimii, se on aivan eksaktia. Sen takia mullakin on, että missä lahjassa sä toimit. Mikä lahja? Kaikilla meillä on tieto. Mutta ihminen kun tulee uskoon, hän saa sen pyhän hengen tänne sisäänsä. Ja se on se voitelu, joka pitää meidät siinä ymmärryksessä ja siinä tiedossa, että ei me tarvita ketään opettajia opettamaan, kun meidän sisäinen minämme tiedostaa ja tunnistaa paimenen äänen. Mutta totta kai me tarvitaan opettajia opettamaan sitä Jumalan sanaa, että mitä siellä on, niin kuin, mitä Jumala on sitä kautta halunnut jakaa. Mutta esimerkiksi mulla, kun toimii tämä opettamisen lahja, niin se on lahja. Se on lahja. Mä en itse pinnistele, mä en ponnistele, mä en opiskellut huluna sillä tavalla niin kuin intensiivisesti jotakin teologiaa tai muuta. Ei. Se on lahja Jumalalta. Ja jos multa olisi kysytty, niin en uskaltaisi ikinä opettaa. Mutta kun Jumala on voidellut. Jumala on antanut sen lahjan siihen. Jumala on antanut sen viisauden, sen ymmärryksen, kaiken mitä siihen kuuluu. Sen takia mun ei tarvii miettiä, ja siksi monet sanoo, että se on niin ylpeä. Se on niin itse varma, kun se opettaja se sanoo siellä, että kun hän avaa suussa, niin se on sama kuin Jumala puhuu. Niinhän se onkin. Sellaisella vain ilmestyksen taso tuolla, kun se pitäisi olla tuolla. Sen takia mä oon niin itse varma, koska mulla on kaikki tieto. Mulla on pääsy sinne tietoon. Mä hengessä tietämällä tiedän asioita, koska ne on mulle näytetty ilmestyksen kautta. Mulla on pääsy asioihin näkemään. Kun mä tutkin Jumalan sanaa, mä menen suoraan sinne sisälle niihin hetkiin ja tilanteisiin. Sen takia mä tiedän, mitä siellä on tapahtunut. Siksi mä pystyn opettamaan, koska mä tietämällä tiedän. Siksi mä en pysty kukaan puhumaan jollakin opetuksellaan tai jollakin, että tämä on nyt uutta, tai, koska mä tiedän heti, onko se Herrasta, onko se sananmukaista vai ei. Mä kykenen erottamaan nämä asiat saman tien. Ja sitten jos ollaan oikein metsässä, niin kyllä mä sitten tartun siihen. Ihan siis käsittämätöntä, mitä voidaan opettaa seurakunnissa tänä päivänä. Sen takia vaan, ettei ole sitä tietoa. Niillä on seurakuntia, ne käyttää ulkopuolisia opettajia, koska ne ei itse kykene opettaa, koska siellä ei ole sitä tietoa. On vaan niin kuin ymmärrys, mikä on täällä järjen kautta otettu vastaan.
Mutta jotta sä pystyt seisomaan hengellisenä jättiläisenä, niin sun täytyy saada pääsy sinne hengen tietoon ja ymmärrys, kuinka siellä toimitaan, miten siellä käsin toimitaan. Voin sanoa, mä uskaltais opettaa mitään, ellei mä tietäisi. Enkä mä opeta niistä alueista, mistä mä en tiedä. Mä opetan vaan niistä, mistä mä oikeasti tiedän hengessä jotakin. Koska ei mä ole tarkoitettu joka asia opettamaan. On olemassa opettajia, jotka opettaa ne asiat, mihin mä en ole keskittynyt. Ja sitten on profeetta, jotka profetoi ja on niinku profetaalisia ja vie sitä profetaalisuutta eteenpäin joissain asioissa ja sitten on toisissa toisenlaisia. Et meidän pitää antaa niinku vapaus toinen toisillemme tehdä asioita. Ja sitten on siellä se 27, sanoo näin, että se oli 2.20 ja mihin mun kirjoitukset on hävinnyt? Kun mä oon täällä korintolaisille, mä oon jo tänne mennyt eteenpäin. Otetaan toi ensimmäinen Johanneksen kirje ja 2.27. Mutta teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet. Ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, niin se opetus on myös totta, eikä ole valhetta. Niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Eli tämä on se voitelu. Tämä on se sun sisäinen voitelu, kun pyhä henki tulee sinuun, kun sä tuut uskoon. Sä saat sen voitelun, joka toimii siellä sen sun sisäisenä niin kuin semmoisena opettajattarena, että sä opit erottamaan, mikä on sun paimenen ääni. Ja sellaiset, jotka ei kuule sitä, jotka ei tunnista Jeesuksen ääntä, ne sanoo, että tämä on liian kovaa puhetta. Me lähdetään pois. Ei me haluta kuulla tällaista. Jeesuksen puhe on aina kovaa sellaiselle, joka on lihassa. Mutta hengelliselle ihmiselle hänen puheensa on se on mannaa. Se on hunajaa sydämelle. Se on hunajaa hengen korville. Koska hengellinen ihminen on sellainen, joka haluaa mennä eteenpäin Jumalan tuntemisessa. Hengellinen ihminen on sellainen, että ei sille riitä se pikku Jumalan tunteminen. Hän haluaa oppia tuntemaan sen mahtavan suuren Jumalan, joka pystyy tekoihin. Joka oli se, joka halkasi sen punaisen meren. Joka pystyy niihin ihmetekoihin, mitä apostolitkin teki siellä. Joka on meiltä pikkasen nyt hukassa, eikö vaan? Niin, kuinka moni kaipaa aikoja, joita oli apostolisena aikana? Jokainen meistä. Aamen. Ihan joka ikinen. Halleluja. Ja mä mietin sitä, että ei sen ainakaan Jumalasta ole kiinni, vaan kyse on siitä, että meidän pitää olla valmiita uhrautumaan niin, että me aletaan kasvaa hengessä, eikö vaan? Ja unohdetaan se tuutilullaan lihassa kehdossa heilunta, ei kun keinunta, mikä se on sieltä, kun on mukavaa lillutella, löllötellä, jalat siellä pötköttää ja vähän vilkutellaan ja ollaan siellä. Ja välillä työnnetään tuttipulloa suuhun. Mutta kun Jumala haluaa, että me kasvetaan siitä ihan sinne aikuisuuteen saakka. Ja mennään tuonne Efesolaiskirjeeseen nytten. Efesolaiskirje on aivan ihana kirja, rakastan sitä todellakin. Täällä sanotaan näin, että Efesolaiskirjeessä luku 3 ja 14 eteenpäin Paavali sanoi näin, että sen tähden minä notkistan polveni isän edessä, josta jokainen perhe, millä isä on taivaassa maan päällä, saa nimensä, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta. Ja se sisällinen ihminen tässä tarkoittaa sitä uudesti syntynyttä hengellistä ihmistä, jonka täytyy saada voimistua. Kristuksen asua
uskon kautta teidän sydämissänne niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys, pituus, korkeus ja syvyys on. Nyt rakkauteen juurtuneina, miten me päästään eteenpäin? Kun Raamattu puhuu hengellisestä elämästä, siihen on aina liitetty se rakkaus. Mutta me suomalaiset, laiskat uskovat, ajatellaan, me rakastan kaukaa. Mä rakastan täällä kauempaa, mä voin rakastaa ihan kaikkia, ketä vaan, jopa itteenikin, kunhan voin kaukaa sen tehdä. Eikä sen tarvitse näkyä missään. Mutta se rakkauteen juurtuneina on oikeasti sitä. Se tarkoittaa, jos sä alat tutkimaan sitä alkukielellä, mitä se rakkaus oikeasti Raamatussa on. Se on aina verbi, se on tekoja. Ja se on yleensä siellä, se on hyvän tekeväisyyttä. Se on hyvän tekemistä. Toisten puolesta, toisten eteen. Sitä tarkoittaa se rakkaus täällä. Rakkaus ei tarkoita Raamatussa koskaan mitään passiivista, vaan se on aina sellaista, millä saavutetaan jonkun ihmisen sydän. Tekojen kautta, vaikkapa. Kun sä meet ja teet jollekin ihmiselle jonkun hyvän palveluksen, vaikka hän on sitä ansainnut, ja sä oot saanut sen asian Herralta, että mee ja tee. Sit sä meet ja teet sen. Niin Jumala on koskettanut sitä ihmistä. Monesti Jumala koskettaa ihmistä juuri tällä tavalla, että me mennään ja kohdataan sen ihmisen tarve. Konkreettisesti. Ei tämä maailma ymmärrä, jos me puhutaan, että Jeesus on maksanut kaikki sun syntivelät anteeksi. Kun ei se raukka ymmärrä edes, mikä on synti. Eikä se tajua sitä, että hän on syntinen. Halleluja, ei. Niin mitä me mennään tonne sellaista puhumaan niille, mitä ne ei ymmärrä? Kun me mennään siinä profetaalisuudessa, kun on oikeasti profetaalinen lahja, sä voit mennä sinne ihmisten keskelle ja sä voit katsoa, sä skannaat ne ihmiset läpi ja sä näet, että tuolla on ihminen, kelle Jumala haluaa puhua. Sä kysyt, Herra, anna sanat, mitä mä menen sanomaan tuolle ihmiselle. Nyt pysäytetään tää ihminen ja tuodaan se taivasten valtakuntaa ja Jumalan pyhä henki alkaa puhumaan sun henkeen. Ja sä meet ja sanot ne sanat sille ihmiselle ja se tajuaa, että tämä ei voi olla kukaan muu kuin Jumala, joka nyt puhuu. Otetaan ne lahjat käyttöön. Eikä mumista, että joo, mulla on profetaalinen lahja, vaan ala harjoittaa niin, että se toimii, että sä saat porukkaa sinne Jumalan valtakuntaa. Että sä voit käydä tyhjentämässä sen helvetin niistä ihmisistä siellä. Wow. Kuulostanko mä hirveän itsevarmalta ja tosi semmoiselta kovalta? En varmastikaan. Se on Jumalan puhetta sinulle tällä hetkellä. Amen. Rakkauteen juurtuneina ja perustuneina. Niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina. Niin, että tämä rakkaus kohdata ihmiset. Niin, että se Jumalan rakkaus on sinussa työssä. Jatkuvasti työssä. Ei vaan kylmänä rakkautena, pensiänä jonain niin kuin passiivisena rakkautena, vaan rakkautena, joka on palava. Se on palavasti aktiivinen ja se koko ajan saat niin kuin skannaat hengessä asioita. Sä oot niin kuin semmoisen läpivalaisia, sulla annetaan semmoiset hengelliset silmät, että sä pystyt näkemään hengessä asioita. Niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina, aattele, ei vaan juurtuminen, vaan perustuneena. Että se on koko aika sulla siellä ytimessä se rakkaus, Jumalan rakkaus on koko aika se, mikä sua vetää jonnekin jotakin tekemään. Kun sä puhut jollekin ihmiselle, se on aina Jumalan rakkauden kautta. Vaikka se olisi nuhteluakin, niin se tapahtuu aina Jumalan rakkauden kautta. Halleluja. Mennään vielä kerran. Niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte mitä? Kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus, korkeus ja syvyys on. No mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? Mikä ihme korkeus ja leveys ja pituus ja syvyys, ja mikä pitäisi pyhien kanssa käsittää? Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa hengellisiä ulottuvuuksia. Se tarkoittaa hengellistä elämää, sen ulottuvuuksia, sen tasoja, sen asteita, ja se on se leveys, pituus, syvyys, korkeus, ulottuvuudet, tasot ja syvyydet ja asteet. Me ollaan kaikki Jumalan silmissä, me ollaan kaikki tasavertaisia, me ollaan yhtä rakkaita, hän rakastaa jokaista ihmistä yhtä paljon.
Mutta sitten keskenämme, kun me ollaan, niin meissä on eroa hengessä. Todella paljon eroja. Riippuen siitä, millä paikalla me hengessä eletään ja ollaan ja palvellaan. Toiset voi olla siellä ensimmäisellä asteella ja saaneet vähän sen ymmärrystä Jumalan syvyyksistä, pikkusen. Ja joku toinen voi olla siellä jo valovuoden päässä hänestä, aivan toisissa sfääreissä. Niin totta kai Jumala pystyy käyttämään sellaista ihmistä ihan eri tavalla. Vaikka Jumala voi käyttää Aasiakin, mutta ollaan nyt realisteja. Kuitenkin. Että me saadaan tämän rakkauteen perustuneena ja juurtuneena, niin se tuo meidät sille paikalle, että me aletaan käsittämään, mikä on Jumalassa leveys, pituus, korkeus ja syvyys. Tämä on se avain, mikä vie sua hengellisessä elämässä eteenpäin. Jos sä oot ajatellut, miksi sä stagnaat, miksi sä oot paikallasi ja sä et pääse eteenpäin sun hengen elämässä, ota rakkaus käyttöön, se minkä sä oot Jumalalta saanut, ja ala niinku vuff, levittää sitä sinne ympärillä oleviin ihmisiin, niihin ketkä sinä tunnet ja niihin keitä sinä et tunne. Mutta otat sen intuition kautta, että et sä sohisi ja sokkona ja tee sellaista, mikä ei ollut Jumalan tahdo. Sen sun intuition kautta sä aina tunnet, kun Jumalan henki puhuu sulle, että hoida tämä asia. Hoida tämä asia. Ja nyt tehdään yhdessä tämä asia. Jumalan kanssa sä teet aina yhteistyötä. Kun hän sanoi Moosekselle, että mä oon muuten päättänyt nyt mennä vapauttamaan ton Israelin kansan. Niin hän sanoi, että ole hyvä Mooses. Mä teen sen sun kanssa. Ei Jumala yksin tee täällä mitään. Ajatelkaa. Jumala tarvitsee meitä kumppanikseen, kaverikseen, työtoverikseen. Me ollaan hänen työtovereita. Oi että. Että me saadaan vahvistua hänen henkensä kautta ja Kristuksen asua uskon kautta meidän sydämissämme. Ja kun se Kristus asuu täällä meidän sydämissä, niin silloin me voidaan rakkauteen juurtuneina ja perustuneina alkaa menemään hengessä eteenpäin. Pääsemään sinne Jumalan syvyyksiin, sinne salaisuuksiin, mihin sulla ei ollut aikaisemmin pääsyä. Niihin hengen sellaisiin helmiin, mitä sä et tiennyt edes, että on olemassa. Ja siinä samalla ne sun lahjat, mihin sä oot niin 100-prosenttisen keskittynyt, niin yhtäkkiä ne on jäänyt sinne sulla sivuun, kun sä oot keskittynyt niihin sun hengen hedelmiin. Mutta siinä samalla sä oot syventynyt niin paljon niihin hengen salaisuuksiin, että ne sun lahjatkin alkaa toimimaan ihan eri sfääreissä, eri tasoilta, eri syvyyksissä, eri leveyksissä, eri pituuksissa. Jumala antaa sulle lahjat kyllä heti, kun sä tuut uskoon. Sun pitää silloin vaan oppia tunnistamaan, että mikä lahjan sä oot saanut. Mutta se, että sä oot saanut sen lahjan, ei tarkoita sitä, että se heti toimii niin kuin tadaa, tattaraa, töttöröttötö. Vaan sun pitää harjoittaa sitä. Kasvamalla hengessä, harjoittamalla sitä. Se on ihan niin kuin susta tulee hyvä pyöräilijä, kun sä käyt villaroimassa harjoittelemaan tai juoksia tai kuka vaan. Niin hengen lahjat toimii samalla tavalla. Että ollaan niitä olympiakultamitalisteja. Suomessa on näitä, jotka pystyy niitä olympiamitaleja saamaan. Niin ollaan niitä, jotka juoksee sen hyvän juoksun. Tai hiihtää sen hyvän juoksun. Tai mitä tahansa. Et sä oo sen huonompi kuin kukaan muukaan. Ja kun Katrin Kulmani tuolla, niin et sinä ole sen huonompi. Et ole. Sulla on vaan latistettu ymmärrys sun hengessä siitä, mitä sinä voisit olla. Kun sulla on kaikki hengessä. Mutta kun me ollaan niin kamalan hengellisiä, että meillä kaikki on hengessä ja siellä hengessä ne myöskin pysyy. Eiks niin? Jopa rukousvastaukset, niin tiukasti siellä hengessä ne pysyy. Ja kyllä on ylpeä olo olla hengellinen uskova. Ei rukousvastauksen rukousvastausta, ei mailla eikä halmeilla, kun mä oon niin hengellinen. Ja suurin syy siihen, miksi näin on, on se, että kun meillä tämä sielu, tämä meidän ihana sielu, joka käsittää sen oman minän, siellä on ne tunteet ja siellä on se mieli ja järki, ja, niin sitä pidetään se auttamattomasti pahana. Se on jotenkin sellainen mörkö meille, että mä haluan tästä itsestäni nyt eroa, että minä itse on tässä ihan jotain kauheata. Sielullinen hyi kauheata!
Eihän se sielu mikään mörkö ole, vaan se synti, joka sinussa asuu. Se synti, se luonto, se syntinen luonto, se isäntä, joka sinussa on siellä hamasta syntymästä lähtien. Se on sinussa sen takia jo siinä vaiheessa, kun sut on siitetty. Siellä kun sun isän siittiö on yhtynyt sun äidin munasoluun, sä oot siitä hetkestä sinä olet sellainen olento, joka tulee syntymään maan päälle, jolla on syntinen luonto, langenneen luonto. Koska silloin kun Aadam lankesi ja sana sanoo, että kaiken lihan elämä on sen veressä elämä. No synnin palkka on kuolema, kun Aadam lankesi, niin mihin se synnin palkka kuolema menee? Se menee suoraan sinne, missä on se elämä, sinne ihmisen vereen. Se menee Aadamin vereen ja sen takia Aadamin veri saastui. Ja kaikki ne, jotka on Aadamin siemenestä syntyisin, on syntyjän verensä kautta tästä langenneesta luonnosta osalliset. Jos joku muuta opettaa, älä usko. Se opetus on ihan väärää. Ja sen takia tarvittiin Jeesuksen veri. Koska se on synnitön veri. Tämä on näin yksinkertaista. Mutta kun tämäkin opetus onnistutaan runttaamaan joissakin seurakunnissa, en ymmärrä, miten ne sen onnistuu tekemään. Mä en käsitä. Jumala haluaa pitää sut raittiina. Jumala haluaa pitää sut suorassa. Jumala haluaa sulle antaa kaiken tietonsa. Ajattele sitä. Eikä ole kyse siitä, että sun pitää tapella tuolla ihmisten kanssa. Ei, eikä sun tarvitsekaan sitä tehdä. Kun sulla on kaikki tieto, niin sit sulla on se kaikki tieto. Sä meet vaan kun panssari ja julistat sitä sanaa, minkä sä olet Herralta saanut. Ja sitten kun sä julistat sitä sanaa, niin se on se ainoastaan, mikä sen muutoksen saa aikaan. Se Jumalan sana, joka on voimassa tullut, hengen voimassa, sillä se on henki ja se on elämä niille, jotka sen ottaa vastaan. Ei kaikki ottanut Jeesustakaan vastaan. Mutta Jumala on luottanut meille sen evankeliumin sanansa, että hän luottaa, että ne, keille hän on sen nyt antanut, niin ne menee ja tekee sen. Amen. Halleluja. Ja en minäkään täällä, mä oon vaan astia. Mä oon välillä niin hikinen astia, että mä voisin täältä puristaa ja vettä vaan valuu hiuksista. Kun ihminen kun on hengessä, niin siihen syttyy semmoinen niin kuin tuli. Sen takia siellä sanotaan, että helluntaina niiden pään päällä oli niin kuin tulisia kieliä. Ne oli tulessa ne ihmiset. Jumala sanoi, että ei, kun hän oksentaa ne penseet, uskovat. Sen takia hän haluaa, että sä oot syttynyt sydämestä Kristukselle. Ja mikä sussa syttyy, se on se elämä siellä, se Jumalan elämä. Ja se rakkaus, mikä on, niin se on niin palavaa, että kun sä näet jonkun ihmisen, niin sä et ajattele, että voi että, nyt mun palkasta menee tää 230 euroa pois, että mun pitää nyt mennä maksaa, että on joku puhelinlasku ja sähkölaskukin siihen päälle. Että sä pitkin hampaisen teet, mutta kun sä oot Jumalan tulessa, niin sä ootat, kuinka sä pääset rakastamaan sitä ihmistä niin, että se tajuaa, että se ei ole mitään sulle tehnyt. Se ei ikinä pysty sulle sitä maksamaan, mutta sä teet sen rakkaudesta Jumalaan. Halleluja! Amen! Kaiva tää hengellinen ihminen itsestäsi esille. Amen! Koska se on se, mikä muuttaa ihmiset. Niinhän se Paavallikin sanoi, että en mä tullut teille kauniita sanoja puhumaan. En mä tullut teille puhumaan mitään viisaita sanoja. Paavalla oli kaikkein korkeimmin koulutettu fariseus. Sillä oli kaiken maailman tutkinnot siellä. Ja se olisi voinut vaikka mitä hienoa kieltä käyttää. Niin hienoa kieltä, ettei kukaan olisi ymmärtänyt. Mutta se sanoi, että kun mä en tullut niiden ihmisten viisaiden sanojen kanssa, mä tulin teille Jumalan voiman kanssa. Aamen! Halleluja! Ja mikä on ihanampaa, kun saada Jumalalta ilmestystä? Halleluja! Kun sä saat Jumalalta sille intuition sitä ilmestystä, niin se ei pidä sua paikallansa. Sä et voi olla joku penseen nönttyrä. Joku hapannaava uskova, joka tulee kokouksiinkin, eikä siellä niinku mikään ilon siemen pääse niinku liikahtamaankaan. Halleluja! Herra jakako iloansa. Mennään käymään tuolla Jesaja, oliko se 11? Ihana Jesaja. Jesaja 11. Mutta Iisain kannosta puhkeaa virpi,
Ja Vesa versoo hänen juuristansa ja hänen päällänsä lepää Herran henki, viisauden henki, ymmärryksen henki, neuvon henki, voiman henki, tiedon henki ja Herran pelon henki. Kaikki tämä hänen henkensä täyteydestä. Onko Jumalan sana sanonut, että Jumala toivoo, että me saisimme olla osalliset koko hänen henkensä täyteydestä? Amen. Mutta jostain syystä, kun me tullaan uskoon ja me ollaan saatu se pyhä henki meidän sisälle, niin se riittää meille. Sitten me vaelletaan siinä pyhän hengen johdatuksessa. Koko elämä näin. Mennään. Mutta kun me ei ymmärretä, mitä kaikkea se pyhä henki tarjoaa. Se on se yksi lamppu. Yksi lamppu, pyhä henki. Se on se menora. Mutta kun siellä on nämä täällä. Ajatelkaa, uskovilla suurimmalla osalla paistaa ja palaa yksi lamppu. Yksi lamppu. Mutta mennään katsomaan tänne Danielin kirjaa. Missä täällä on Danieli? Mennään katsomaan, mikä lamppu palaa Danielilla. Dansku. Missä se on, kun se on Nebukadnessarin kanssa, kuka löytää? Täällä on Danielin kirja. Joo. Otetaan tuosta kakkosesta. Daniel sanoo näin, että sinua, minun isieni Jumala, minä kiitän ja ylistän, että olet antanut minulle viisauden hengen, voiman hengen. Halleluja! Ja että nyt annoit minun tietää, tiedon henki, mitä me sinulta rukoilimme. Ha! Ha! Sen takia se Daniel oli ihan ylivoimainen. Siksi hänellä oli viisautta enemmän kuin niillä muilla siellä. Hän ja hänen ystävänsä olivat aivan ylivertaisia. Hänellä oli viisauden henki. Hänellä oli voiman henki. Ja nyt hän oli saanut tiedon hengen, jolla Jumala selitti yöllä tälle miehelle, mitä oli kuningas nähnyt. Keisari, mikä siellä oli? Faarao, Nebukadnessar. Mitä se oli nähnyt? Ja näihin yliluonnollisiin, tähän yliluonnolliseen elämään Jumala on antanut meille nämä kaikki 7 henkeä. Mutta kun me ajatellaan, että kun mulla on pyhä henki, niin se riittää. Se pieni sisäinen pikkuinen ääni tuolla. Kun me tullaan uskoon, niin Jumala antaa meille sen sisäisen voitelun, mistä mä kerroin sulle, että sä opit tunnistamaan. Sun paimenen ääneen, silloin jos sä oot hengessä. Mutta jos sä oot lihallinen, sä et tunnista mitään. Sä tulkitset kaikki, mikä on Jumalan, niin perkeleestä ja päinvastoin. Siksi ne tuolla etsii niitä eksyttäjiä, kun niillä on ihan päälaillaan koko homma. Kun pitäisi etsiä niitä, jotka on eksyneitä ja tuoda takaisin. Halleluja. Jumalan tahto on se, että sussa palaa noi kaikki 7 lamppua. Niin onko sun uskon elämä ihan erilaista sen jälkeen? Ajattele, Herran henki saa sut ymmärtämään, että Jeesus on Herra. Hän on Herra, ketä sinä kumarrat. Hän ei ole mikään pikkolo, joku puolopaitainen poika, joka juoksee sun tahdon ja pillin mukaan, mitä sä ikinä toivot. Vaan hän on sinun Herrasi. Sulle tulee kunnioitus siinä. Ja Herran pelon henki, se vie vielä syvemmälle siihen palvonnan, että sä ymmärrät sen palvonnan. Ja missä hengessä Ester toimi? Ei missä kauneuden hengessä siellä ollut, vaikka olikin kaunis. En tiedä, oliko kaunein, mutta hänen salaisuutensa oli se, että hän ymmärsi. Hänellä oli ilmestyksen ja viisauden henki. Hän tajusi sen erinomaisuuden henkensä kautta, millä korteilla pelata siellä vaimolassa. Ja hän voitti. Ja nyt Jumala haluaa, että sä tajuat sun omassa elämässä, millä korteilla sä pelaat, niin että säkin voitat. Jumala ei halua, että sä pysyt penseenä tai että sulla on yhtä ainuttakaan penseitä päivää sun elämässä. Tokihan niilläkin oli Elioilla ja mulla, kun toivottivat itsellensä kuolemaa ja olisivat toivoneet, että eivät ikinä
olisi syntyneetkään ja muuta, mutta tänä päivänä, jos koskaan, niin me tarvitaan sitä. Sana sanoo, että uskon kautta me ymmärrämme. Uskon kautta me ymmärrämme yliluonnollisia asioita. Uskon kautta sä saat tämän ymmärryksen, tulee se ymmärryksen henki. Uskon kautta sä voit ymmärtää asioita, jotka Jumala haluaa sulle antaa. Uskon kautta uhrasi Aabel paremman uhrin kuin Kain. Uskon kautta. Miten niin uskon kautta? Miten se uhri nyt oli parempi? Sen takia, että siellä oli usko, joka niin kuin työnsi sen sinne Jumalan eteen. Se usko oli siellä mukana. Ja nyt se sun usko on ojentautumista siihen, mitä ei vielä näy. Eikö niin, sana sano, usko on ojentautumista siihen, mitä ei vielä näy. Eli sä ojentaudut uskossa johonkin sellaisen asiaan, mikä ei vielä näy. Mutta sulla on tarve. Ja silloin kun sulla on tarve, niin silloin sulla syntyy usko. Ja sit kun sulla on usko, niin sä tiedät, että siellä on jossain rukousvastaus olemassa. Koska sä rukoilet, sä tiedät, että semmoinen asia on. Että sä voi rukoilla sellaista asiaa, mitä sä et tiedä, että on olemassa. Sä aina rukoilet sellaista, minkä sä tiedät, että on olemassa. Ja nyt se, kun sä ojentaudut sinne, mikä ei vielä näy, uskon kautta, kun sulla on se usko, mikä sysää sua sinne, niin siinä tapahtuu se, että se muuttuu, se tuot sen sieltä näkymättömästä näkyväiseksi. Sen sun uskon kautta. Ja nyt se ei ole vaan sitä, että believing uskoa. Että sä nyt tässä uskomalla uskot, että näin on ja olet samaa mieltä. Vaan se on tämä faith usko, joka on se Jumalan usko. Sana sanoo, että pitäkää Jumalan usko. Sun Raamatussa lukee, että pitäkää usko Jumalaan. Mutta oikea käännös siinä kohden on, että pitäkää Jumalan usko. Ei mikään ihmisen usko. Vaan se usko, mikä tulee Jumalalta. Se sama usko, mikä on Jumalan oma usko. Hän on antanut sen oman uskonsa sulle. Niin, että sä voit uskoa ihmeet todeksi. Halleluja. Ja se sun usko, sekään ei ole passiivista. Ojentautukaa. Mitä mun käsi teki? Se ojentautui. Se teki jotakin. Eli kun sä ojentaudut jonnekin, niin sä alat ojentautumaan sitä rukousvastausta kohti. Yksi mun kaveri jotakin vuosia sitten, se hirveästi toivoi vauvaa. Ja sit mun toinen ystävä sanoi sille, no ojentaudu uskossa, mene ostelemaan niitä vauvan vaatteita, mene kattelemaan niitä kärryjä. Ja oo sillä tavalla, että sä ojentaudut siihen, että se vauva on sulla yhtenä päivänä. Ja sitten tää ystävä alkoi tekemään niin. Ja se oli hups, yhtäkkiä olikin suuri vatsa. Että kun me ojentaudutaan, niin se on semmoista uskon kieltä. Se on niin kuin se faith-usko, se on se Jumalan usko sinussa, se alkaa toimimaan. Sä alat vaan tekemään asioita, vaikka lääkärit sanoo, että olet hedelmätön, et voi saada lapsia. Mutta se sun usko voi jyrätä senkin yli. Aina sinne sun ihmeeseen asti. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Uskon kautta sä voit ymmärtää asioita. Ja nyt kun ne siellä vanhassa testamentissa, jos sä katsot sitä hebrealaiskirjettä hebrealaisille, jos sitä katsotaan, niin siellähän ne kaikki teki uskon kautta kaiken maailman asioita. Hebrealaiskirja 11han se oli, eikä ollutkin. Niin siellä on, että uskon kautta. Ja ilman uskoa sä et voi olla otollinen Jumalalle. Niin sen takia se voidaan kääntää, että sen takia, että Abraham oli otollinen, mieluisa Jumalalle. Abraham rakensi sen, Noa rakensi sen arkin. Siellä on niitä ihmisiä, jotka on ollut uskon kautta mieluisia Jumalalle, otollisia Jumalalle. Ja kun niillä on ollut se Jumalan usko, mistä ne on pitäneet kiinni, ja usko tulee kuulemisesta, ja kuuleminen tulee Jumalan sanasta. Se ei tule sanoista, vaan se usko tulee kuulemisesta, ja kuuleminen tulee Jumalan sanasta. Se on Jumalan sanasta. Ei se, että sä menet kuuntelemaan jotain Carmenia, jotakin saarnaajaa tai luet Raamattua. Ei se usko siitä kasva, vaan siitä, että sä kuulet sanaa yksikössä, joka on elävä persona Jeesus Kristus. Se, että se on Jeesus, joka täällä puhuu sulle. Nyt Carmenin suulla, jos sä koet, että se on hengestä, se on Jumalan puhetta sulle. Silloin sä oot kuullut sanaa ja silloin se sun usko pääsee nousemaan sieltä. Halleluja! Amen!
Aamen! Jeesus sanoi, että te tutkimalla tutkitte kirjoituksia ja luulette sieltä löytävänne pelastuksen, mutta kun ne kirjoitukset juuri kertoo minusta, ei se pelastus ole niissä kirjoituksissa. Se pelastus on minussa, josta ne kirjoitukset kertoo, elävä persoona. Jeesus, siinä on meidän pelastus. Ei se, että me ajatellaan, että täällä on joku Mooseksen kirjan täynnä voimaa. Siellä on punainen meri halkastu. Se kirja on täynnä voimaa. Vaan nämä kertoo meille siitä, mihin Jumalan voima pystyy. Että me saadaan käsitys siitä, mihin Jumalan voima pystyy meidän elämässämme. Halleluja. Se on hän, joka tuo sen voiman sieltä sun elämään. Ei se tuu täältä. Tämä on vain mustetta. Tämä on vain paperia. Tämä on vain sanoja sanojen perään. Mutta kun on sana. Ja tämä sana on se, mikä tuo sulle kaiken eläväksi. Jeesus, kun Jeesus tulee sulle eläväksi, niin tämä kirjakin alkaa elämää. Raamattu muuttuu eläväksi. Se ei vaan enää ole tarinoita, vaan se on yhtäkkiä se on sellainen kirja, että sua ihan harmittaa, kun sun on pakko mennä nukkumaan välillä. Kun sä niin haluat tietää, sä haluat niin oppia tuntemaan sitä Jumalan sydäntä, sä haluat niin oppia kaikin tavoin saamaan Jumalasta enemmän kuin tarpeeksi, etkä sä ikinä saa. Sä vaan kasvat kuin raketti yhtäkkiä hengessä. Ja sit sä oot kuin atomipommi niiden sun rukoustesi kanssa tonne pimeyden maailmaan. Kun sä alat rukoilemaan, niin sä huomaat, että sun koko rukousmaailma on muuttunut. Yhtäkkiä tulee hiljasta siellä vihollisen rintamalla. Monet sanoo, että tulee hyökkäyksiä paljon enemmän, mitä enemmän me kasvamme. Ei se pidä paikkaansa, sulla on suojaa paljon enemmän silloin. Ei se vihollinen pääse, se kiertää sinut kaukaa, kun se näkee, mikä jättiläinen sinä oot. Se kattoo sua niin kuin David Goljattia, mutta se kattoo pelon silmillä. Itse asiassa David katsoi hengen silmin Goljattia ja näki, että se on heinäsirkka. Hän tiesi itse, mikä on jättiläinen hengessä. Hän tunsi oman Jumalansa, Herra Sebaotin, joka seisoo hänen selän takana. Ja tämä sama asenne tulee olla meilläkin. Eiks vaan? Halleluja. Jumala on ihmeellinen. Sä pääset näihin hengen ilmestyksiin, näihin pituuksiin, leveyksiin ja näihin, kun me puhutaan ilmestyksestä, hengen ilmestyksestä, niin niitä on oikeasti 7. Ja ne kaikki operoi noiden lamppujen kanssa, noiden lamppujen valossa. Kun sä saat noi sinne omaan elämääsi palamaan, siellä sanotaan niistä tyhmistä neitsyistä, että niillä ei ollut sitä öljyä, että millä ne olisi saanut ne lampunsa palamaan. Sitten siellä on ne viisaat, joilla palaa ne kaikki. Älä tyydy siihen, että on vain pyhä henki. Älä tyydy siihen, mitä sä näet, että muut uskovat tekee, miten ne elää, kuinka ne... Älä tyydy mihinkään siihen. Tyydy siihen, minkä Jumala sulle haluaa antaa. Ole sellainen lapsi, niin kuin mäkin olin pienenä, mä äiti sanoi, eikö sulla mikään riitä. Jumalan lapsellani ei tarvitse riittää. Jumala on sitä iloisempi, mitä vähäisempää sä oot tyytyvä. Mitä enemmän sä janoat ja kaipaat häntä, sitä enemmän sulla on isä, joka antaa sulle. Amen. Mutta hän ei voi antaa sun lihalliselle sinälle. Ei hän anna lihan ihmiselle yhtään mitään. Ja jos me halutaan lillua siinä lihassa ja uskotella itsellemme, että nyt mä oon uskossa ja nyt mä oon pelastunut, mä oon käynyt kastelemaan, mä oon uskonut evankeliumin ilman, että mä oon tehnyt parantumista, ilman, että mä oon sitä lihaani joutunut missään vaiheessa riisumaan, niin silloin sä olet harhassa. Ja nyt ota tää sana täällä tänään vakavasti, että sun on aika alkaa tekemään parannusta siinä sun elämässä. Ihan jokaisen kohdalla. Halleluja. Koska se on Jumala tänään puhunut meille, ja yksikään meistä ihmisistä ei ole täydellinen. Yksi ainut täydellinen oli Jeesus Kristus, siksi mä tiedän, että tämä sana koskee meitä jokaista, minut itseni mukaan lukien. Aamen. Ja hän on antanut sulle sinne henkeen sellaisen kuin pyhän hengen, joka puhuu sinne sun henkeen. Sä voit olla varma siitä, että sä kuulet, kun Jumala sulle puhuu. Ja mitä hän sulle puhuu, niin ole kuuliainen. Ja ala tutkimaan Jumalan sydäntä. Ei niinkään, sun ei tarvitse välttämättä kirjoituksiakaan lukea, vaan kun sä alat keskittymään oman sydämen kanssa siihen Jumalan sydämeen. Että mitä hän haluaa sulle sydämeltänsä välittää. Se on sitä intuitiivista yhteyttä. Se on kuin semmoinen
näkymätön napanuora siellä. Totta kai sun pitää tuntea sanaa, en mä sitä sano, mutta keskity yhtä lailla siihen napanuoroon, mikä sulla on intuitiivisesti se ihana yhteys, minkä Jeesus on tuonut takaisin Jumalan ja ihmisen välille. Koska sitä kautta kulkee tieto hengessä. Sitä kautta sieltä tulee sulle profetaalista sanaa, profetaalista ymmärrystä, profetaalista opetusta. Se on kaikki aina profetaalista, mikä Jumalalta tulee. Aivan kaikki. Ihan kaikki. Ja se, minkä sulle joku joskus profetoi, niin sä on jo se tieto sulla itsellä hengessä, mutta sä et ole vaan kuullut. Sen takia se on vaan, että Jumala vahvistaa sulle ne asiat, jotka sä jo täällä hengessä tiedät. Siksi sä tiedät, että jos joku tulee profetoi sulle jotakin sellaista, mitä sä et ole niinku ymmärtänyt tai mitä et ole aikaisemmin kuullut, niin jossain on joku, että ei ole ihan toiminut, kun Jumala olisi halunnut, että sä kuulet. Niin kuin Saulin kohdalla Samuel kysyi, että mitäs tää lampaiden määkinä täällä on, eikö sun pitänyt tappaa kaikki? Sun piti tappaa karjat ja ihmiset ja kaikki nämä amalekilaiset, mutta täällä on elossa vielä, että mikä tää juttu on. Niin ei ollut kuulijainen, teki vähän sinne päin. Ja tää oli seuraus siitä, että Jumalan henki, Herran henki väistyy Saulista. Se ei ole mikään kiva asia, jos Herran henki väistyy jostain ihmisestä. Ja se ei ole todellakaan niin, että kun on lausuttu joku syntisen rukous ja sitten on ihminen loppuelämänsä pelastettu, vaikka se eläisi kuin sikapellossa. Tai vaikka se eläisi niin, että se istuisi seurakunnassa joka ikinen päivä, tekisi toimista ja palvelisi. Mutta jos se palvelee väärässä paikassa, jos ihminen ei koskaan kuule sitä kutsua, mihin Jumala on hänet kutsunut, niin hän kulkee ohi maalinsa. Ja se on se synti, minkä ihminen tekee elämässään. Että hän ei koskaan toteuta sitä, mitä varten Jumala on hänet tähän maailmaan tuonut. Hän on touhottanut kaikkea muuta. Oli kiva, oli mukava, oli ystävällinen, oli ihana, oli avulias ja oli auttavainenkin. Mutta meni ihan kokonaan ohi siitä, mihin Jumala oli hänet kutsunut. Kun oli niin paljon mukavampaa olla siellä turvallisella alustalla ja tehdä niitä samoja asioita, mitä kaikki muutkin. Kun Jumala on kutsunut sinut ihan eri tehtävään kuin jonkun toisen ihmisen. Siksi sä et voi katsoa ja tuijotella muita uskovia, vaan ymmärtää se, että sulla on oma henkilökohtainen kutsu, mihin Jumala sua vetää. Ja joko sä sanot sille ei, tai sitten sä sanot sille, että joo. Mutta Jumala ei sinua pakota. Hän ei lähde sinua väkisin viemään, ei pistä hengellistä nenärengasta tohon ja rupea nyhtään. Se on meidän vapaaehtoisesta sydämestä tapahtuva asia. Ja siksi meidän tulee olla nöyrtyneitä sydämen asenteella. Ajatelkaa, siellä sanoo enkeli Danielille, että Daniel, sinä armoitettu, Jumalan mielitetty, sinä olet Jumalalle mieluisa mies. Sillä hetkellä, kun sä nöyryytit sun sydämesi, sua kuultiin taivaassa ja vastaus lähetettiin sulle. Sillä hetkellä tuli rukousvastaus, saman tien kun sydän nöyrytettiin. Ainoa vaan, että se kesti 21 päivää tulla se rukousvastaus. Ei sun tarvitse paastota 21 päivää, se ei kuulu siihen asiaan, vaan se, että se sun sydämen asenne nöyrtyy Jumalan mielen mukaiseksi. Se on sitä parannuksen tekoa ja se on se, millä sulla on heti yhteys siellä Jumalan kanssa. Ja sieltä tulee ne rukousvastaukset. Ei niin, että siellä on lihasydän, joka huutaa apua, apua, olen sokea, en näe mitään, Herra auta, en tiedä mistään mitään, olen pihalla kuin lumiukko. Mutta sitten kun siellä on sydän, joka sanoo, että Herra, mä haluan irtisanoutua tästä maailmasta. Tämä maailma ei mulle oikeasti anna enää mitään. Ainut, mitä mä haluan, on enää totella, Herra, sinua, että mä haluan nöyryyttää tämän sydämeni niin, että mä voisin sinua palvella, olla sinun ystäväsi. Ja ajatelkaa, Mooses, joka antoi lain israelilaisille. Kauheeta, menee ottaa itse. Etiopialaisen vaimon. Sitten siellä on sisko Mirjam, joka tulee sanoa, että tuommoinen, niin kuin, että Moosekselle, kun vaan se Jumala puhuu, että ollaanhan me Aaroninkin kanssa tässä profeettoja. Että mitä sä oot mennyt ottaa tuommoisen etiopialaisen vaimon, että kun Jumala on kieltänyt, ettei saa ottaa vieraista kansoista vaimoa. Niin sana sanoo, että Jumala heti huomaa. Hän puuttuu siihen keskusteluun. Hän tulee alas ja sanoo, että kaverit, hei, nähdään tuolla majalla.
Ja saman tien hän tulee ja sanoo, kuinka te ette peljänneet puhua minun ystävääni Moosesta vastaan. Kyllä olette profeettoja, mä puhun profeetoille unissa, mutta Mooses on enemmän kuin profeetta. Mä oon laittanut Mooseksen jumalaksi faaraolle. Mooses on mun ystävä. Abraham oli Jumalan ystävä. Siellä oli Jumalan ystäviä. David oli Jumalan ystävä. On ihan eri asia olla Jumalan palvelija kuin Jumalan ystävä. Mooses toi lain israelilaisille. Siellä on Simson, joka otti itsellensä filistealaisen vaimon. Ja hän oli syntynyt nasiriksi aloittamaan filistealaisten hävityksen. Ja siellä sanotaan, että Jumala sai aikaan sen Simpsonissa, että hän halusi filistealaisen vaimon, koska Jumala etsi tilaisuutta filistealaisia vastaan. Ja Simpsonin vanhemmat on ihan kauhuissaan, että ei, tämä on vastoin Jumalan tahtoa. Etkö sä oikeasti voi löytää täältä omasta kansasta itsellesi vaimoa? Simpson sanoi, ei. Ja Jumalan tahto tapahtui siinä. Se oli Jumalan tahto. Entäs sitten se Rahabi, Portto, joka oli siellä ja kätki ne Jumalan miehet, kun sieltä tultiin kysymään sitä asiaa, että oot nähnyt näitä tällaisia miehiä. En mä tiedä mitään, en tiedä yhtään mitään, ei mistään mitään tiedä. Se katsottiin hänelle vanhurskaudeksi. Valehteli ja Jumala sanoi, sinä minun vanhurskaani. Kaikki huorinteot anteeksi, vanhurskas, valehteli. Teki minun tahtoni. Entä sitten David, mitä teki? Otti toisen miehen vaimon, pisti sen paksuksi, raskaaksi ja tapatti vielä sitten sen miehen. Ja silti Jumalan sana sanoo, Danielilla oli minun mieleni mukainen sydän. Ai että, tuohon sydämeen minä olen mielistynyt. Se on sellainen sydän, että vaikka sä teet virheitä, tiedätkö, kun Jumala ei tuijottele sun virheisiin tai sun synteihisi. Hän katsoo siihen sun sydämen asenteen, onko se valmis tekemään oikaisun. Kun tuli profeetta Naatan ja kertoi Davidille tämän vertauskuvan siitä miehestä, joka otti yhden ainoan toisen miehen karitsan ja vei sen ja itsellä oli satoja niitä, niin David havahtui ja sanoi, että kuolema sille miehelle, niin törkeän tempun teki. Sitten profeetta sanoo, niin sä teit tämän ihan saman sille Uurialle. Ja se sai Davidin silmät aukeamaan ja hän alkoi tekemään parannusta. Kun Jumala käy sun sydämen kimppuun, kun hän tulee ja näyttää ja paljastaa sulle asioita sun elämästä, mistä sun pitää tehdä parannus, niin ratkaisevaa on se, miten sä silloin siihen suhtaudut. Nöyrytätkö se sun sydämen niin kuin Daniel teki? Ja heti tuli rukousvastaukset. Nöyrytätkö se sun sydämen sillä tavalla niin kuin David teki? Ja otti ojennuksen vastaan. Alkoi tekemään parannusta. Katsos, kun meidän uskovien elämä ei ole yhtä oikein tekemistä, vaan se on Jumalan tahdon tekemistä. Nyt me tuijotetaan vaan siihen oikein tekemiseen, että kaikki pitää tehdä. Me ollaan niin oikein oppisia, me ei enää nähdä mitään muuta kuin pelkkää oikeeta. Ja kyse ei ole mistään oikeasta opista. Kyse on elämästä, jossa tehdään Jumalan tahto.